Rauhaa, veljet, jotka kuuntelette sieltä myöhemmin, ja sisaret. Tämmöinen mielenkiintoinen kuin 7 sinettiä ja 7 seurakuntaa, ja näihin liittyy semmoinen erikoinen juttu sitten, että mä en tiedä, oletko joskus käynyt Subwaylla syömässä. Se on maailman tunnetuin tämmöinen pikaruokalapaikka, ja siinähän on se sämpylä, leikataan kahtia, sinne kerroksittain laitetaan eväät siihen, ja sitten niin kuin sämpylä kiinni siihen, ja se on semmoinen pitkä patonki, jossa on monta kerrosta eri tavaroita, niin mä oon tällainen niin kuin kerroksittain ottanut nämä ja jakanut nämä 7 laatikkoon, tämmöiset toistuvat 7 elementtiä Raamatusta, jotka liittyy tähän 7 seurakuntaan. Mutta ennen kuin mä sitä nyt avaan ja selitän sitten yhtään sen enempää, niin mä ilmestyskirjasta otan tämmöisen erikoisen jakeen, mitä harvoin tutkitaan. Ilmestyskirjan 5. luku, täällä on taivaassa katsomassa semmoisia vaikeitakin asioita ja Jumalan suuria salaisuuksia, tai Raamatussa on paljon. Ilmestyskirjan 5. luku, ja mä otan sieltä yhden jakkeen täältä, jae 6. Ja minä näin, että valtaistuimen ja niiden 4 olentoja vanhiten keskellä seisoi karitsa, ikään kuin teurastettu. Sillä oli 7 sarvea ja 7 silmää, jotka ovat ne 7 Jumalan henkeä lähetetty kaikkeen maailmaan. Jeesus kuvataan tällä, että siinä on niin 7 henkeä ja 7 sarvea ja 7 silmää. Sitten mainitaan vielä toisessa kohtaa 7 tähteä. Ja mitä näihin kätkeytyy? Miksi ilmestyskirjassa toistuu tämä, että on 7 sinettiä, 7 pasunaa, 7 vihan maljaa ja tämä 7 seurakuntaa ja tämä 7 toistuu niin tavattoman monta kertaa? Ja mä velille printtasin siihen jotakin, mutta ennen kuin mennään siihen, niin miksi tässä Raamatussa on joskus tämmöisiä asioita, että tarvitaan viisautta, niin kuin pedon merkki siellä mainitaan, että se on lukuarvo 666 ja sanotaan, tässä on viisaus. Ja samoin sitten, kun on ne 7 päätä sillä pedolla, jolla portto ratsastaa, siinäkin sanotaan, että tässä on viisaus ja se tutkikoo, jolla on viisaus on ja kehotetaan semmoiseen niin kuin mielessä käymään ja tutkimaan ja pureksimaan, leikkomaan ja tällä Jumalan sanaa avaamaan, että ne ei ole niin ilmeisiä asioita eikä ne niin kuin ihan heti niin kuin avaudu. Ja tämmöisestä näkökulmasta mä avaan. Ja Paavali sitten sanoo, kun hän meni Korintoon evankelioimaan. Niin kuin mullakaan ei ole tämä nyt evankeliointipuhe ollenkaan. Tämä ei ole ollenkaan niin uskosta osattomalle, minä voisin sanoa, että mä tässä lyhyesti avaan. Vaan uskovaisille, koska Paavalikin meni sinne, hän sanoi, että ei viisauden loistolla, vaan sitä ristiinnaulittua Kristusta sillä hulluudella julistamaan. Niin kuin me julistetaan ihmisille, että usko Herraan Jeesukseen, niin sinä pelastat. Tuohon 2000 vuotta sitten olleeseen mieheen, joka sanoi olevansa Jumala meidän keskellämme, Immanuel. Sanoi sovittaneensa kaikki maailman synnyt, sanoi nousseensa kuolleista. Aivan hullu juttu. Ja silti siinä on Jumalan voima. Se on hullutus niille vain, jotka kadotukseen joutuvat. Mutta sitten kun me ollaan keskenämme, niin täällä ensimmäisessä korintolaiskirjeen toisessa luvussa ensimmäinen korintolaiskirje, niin ei suinkaan sitten niin kuin viisaus ja semmoinen tutkiminen ja tämmöinen pähkäileminen siinä mielessä ole paha asia. Vaan täältä jakeesta 6 sanotaan, ensimmäinen korintolaiskirjeen 2. luku. Kuitenkin, Paavali sitten kun hän puhuu, että hän ei näistä viisausjuttuja tuo, kuitenkin me puhumme viisautta täydellistä seurassa. Ja ystävä, jos sinä olet tullut uskoon, totisesti olet tehnyt niin täyden parannuksen Herran edessä ja sillä, että et ole vaan uskonnollinen, niin sinä olet niin täydellinen siinä mielessä, kun sinä olet täysin mittaisesti Herrassa. Mutta emme tämän maailman viisaa. Emmekä tämän maailman valtiasta, jota kukistu, vaan me puhumme salattua Jumalan viisautta, sitä kätkettyä, jonka Jumala on edeltä määrännyt ennen maailma-aikoja meidän kirkkaudeksi. Siis eikö erikoinen, että seurakunnan kirkkaudeksi on annettu nämä kätketyt Jumalan suuret viisaudet.
sitä, jota ei kukaan tämän maailman valtiasta ole tuntenut. Sä et löyvä semmoisia viisauksia, joita löydät Jumalan sanasta, niin niitä ei kuule löydy tuolta maailman toreilta ja tuolta. Sillä jos he olisivat sen tunteneet, eli ymmärtäneet nämä kaikki, eivät he olisi kirkkauden Herraa ristiin naulinneet, koska profeetia henki on Jeesuksen todistus. Kaikki Jumalan sanan tutkiminen semmoinen aina tähtää Jeesukseen. Vaan niin kuin kirjoitettu on, mitä silmä ei ole nähnyt eikä korva kuullut, mikä ei ole ihmisen sydämeen noussut, minkä Jumala on valmistanut niille, jotka häntä rakastavat. Mutta meille Jumala on sen ilmoittanut henkensä kautta. Sillä henki tutkii kaikki Jumalan syvyydetkin. Se on erikoinen tämä henki, että se tutkii kaikkia. Se on vähän kuin sä uskovaisena olet, niin kuin tuossakin yksi uskovainen veli kertoi sitten, että oliko se nyt sitten Bonanza-sarja vai mitäköhän se oli kahtonut. Ja se oli heti siinä, Jumalan henki oli hänellä avannut ja alkanut puhumaan siitä, vaikka ihan maallinen sarja, niin oli kahtonut siinä. Niin uskovainen on jännä, kun se kulkee tuolla, niin se näkee enemmän kuin mitä tämä liha ja veri näkee tällä silmällä. Sillä on joku hengen silmä, että me aistimme ja hengellisesti nuuhkimme ja makuustelemme asioita aivan toisella tavalla kuin sitten semmoinen, joka ei ole uudesti syntynyt eikä ole uskossa. Ja tässä valossa, ystävät, minä menen nyt tähän lappuun, jonka minä teille annoin. Ja nämä seitsemiköt, minä ruvesin miettimään näitä ilmestyskirja seitsemää seurakuntaa. Nehän ovat järjestyksessään kertova koko seurakunta-ajan historian, niin sanotun kirkkohistorian etukäteen. Eli sehän jakaantuu, että Efeson seurakunta, joka on ensimmäinen, kuvaa apostolista seurakuntaa, joka alkoi helluntain. Sitten tämä Smyrnan aikakausi on tämä ison vainon verisen märttyyriseurakunnan aika, joka alkoi 100-luvulla, kun apostoleista viimeiset sitten menehtyivät. Apostolisen seurakunnan jälkeen oleva alkuseurakunta. Ja 300-luvulla syntyi sitten kirkkovaltio ja mentiin Pergamo-seurakunta-aikaan. Ja siitä taas mentiin keskiaikaa kohti, tuli Tyatira, katollinen seurakunta, Marian palavonta, paavin erehtymättömyys ja niin edelleen kaikki harhat, mitä siellä on sitten monia pyhimysten palavonta ja muuta. Ja sieltä mentiin keskiaikaiseen kuolleeseen kirkkoon Sardes-seurakunta, joka 1500-luvullakin uskonpuhdistuksen alkuaikoina vielä siinä, niin se oli niin kuin kuollut seurakunta, minä sanoisin, että liberaali seurakunta, jos se ei ollut hengen elämää. Ja sen jälkeen 1700-luvulla syntyi nämä suuret herätykset. Amerikassa oli nämä suuret awakening-herätykset, Jonathan Edwards ja muuta. Britanniassa oli ympäri maailmaa ollut suuret lähetykset ja alkoi tämä lähetyksen aika raamattuja alettiin kääntämään valtavasti monelle kymmenille eri kielille, jopa sadoille kielille nyt. Ja se räjähti tämä Philadelphia-aika 1700-luvulta. Ja sitten mentiin tähän viimeiseen aikakauteen, Laodikean seurakunta-aika, josta se on, sanotaan semmoinen rikkaiden seurakunta, ehkä menestysteologinen seurakunta, jolle annetaankin jo sitten paljon moitteita. Ja se oli synty 1900-luvulla. Ehkä mä sanoisin 1948, kun Israel itsenäistyi, niin siellä alkoi paljon semmoisia kehityssuuntia. Esimerkiksi Kenneth Hagin sai silloin uskosanaa opin ja syntyi tämä menestysteologia. No minä ruvesin näitä seitsekkoja sitten miettimään tämmöisiä seitsemän numeron tai tämmöisiä seitsemän sarjan juttuja. Niin kuin esimerkiksi otetaan, että Raamattu sanoo sananlaskujen kirjassa, että näitä kuutta Herra vihaa ja seitsemää kauhistuu. Ja sitten otin tämä pyhän hengen ominaisuudet, niitä on Herran henki, viisauden henki, ymmärryksen henki, tiedon henki ja niin edelleen. Niitäkin on seitsemän, justiin seitsemän. Ja samoin sitten avasin tämän Paavalin, muistatte tämän Paavali ylistää rakkautta, että vaikka minä puhuisin ihmisten tai enkelien kielillä, ja minulla ei olisi rakkautta, en olisi mitään, niin siinäkin listataan seitsemän eri asiaa. Ja näitä seitsemän ryhmiä minä otti ja jakkoin ne tällä, että mä pätkin ne aina näille seitsemälle seurakunnalle järjestyksessä. Ja mä huomasin, että nämä antoi erikoisen kuvan. Ja mä pikkusen avaan tätä, miten nämä loksahteli nämä asiat. Ja mä otin myös 10 käskyä. Siinähän nämä 3 käskyä on meidän suhde Jumalaan.
älä pidä muita jumalia, pyhitä lepopäivä, äläkä lausu turhaa Herra sinun Jumalasi nimeä. Näitähän mä en voi tehdä niin kuin rikkoa vaikka Jerejä vastaan siinä. Mä en voi rikkoa näitä kolmia käskyjä. Jos mä rikon, niin mä en tee sua vastaan mitään pahaa niissä sinällään. Vaan mä teen Jumalaa vastaan. Mutta se seitsemän... Katolinen kirkko muuten sieltä jakanut. Joo, no sekin on ihan mielenkiintoinen näkökulma, jota voidaan avata. Että se ensimmäinen käsky on niin kuin tavallaan siitä jätetty se osa kertomatta. Ja se olisi oma tarinansa. Mutta nämä seitsemän, mitä jää jäljelle, kun otat ne kolme ensimmäistä pois, jotka on ihmisen ja Jumalan välisiä, nämä toiset on niin poikkipuuna meidän keskelle, että älä tee huorin, älä varasta, älä tapa ne, me rikomme toisiamme vastaan. Niin mä myös nämä seitsemän otin ja jakkoin, nämä myös näihin seitsemään laatikkoon seitsemälle seurakunnalle. Ja ne oli erikoinen, kun nämä jakkoin tähän näin ja ruvisin miettimään, mitä nämä aina tarkoittaa, nämä täsmää aika jännästi. Ja nyt ystävä, kun katsot niitä laatikkoja, niin me katsot vaan sitä Efeson laatikkoa, että olet käet niitä muuten päälle, mutta tämä Efeson seurakunta, jos minä poimin tästä tällä lailla tämän ison Subway-sämpylän, jossa on 6 kerrosta näitä 7 juttuja, leikkaan ne näin, niin mitä jäi tähän ensimmäiseen palaseen? Niin sille käskyksi jäi tämä 4. käsky, kun lähdetään menemään sieltä, ja 7. ne ensimmäinen, niin on kunnioita isäsi ja äiti. Mieti, että Efeson seurakunta oli ensimmäinen. Sille oli hirveän tärkeää ymmärtää se juutalainen poja, ja Paavali puhui paljon niistä juutalaista, jotka olivat isiä. Isien on lakia, isien on nämä. Siellä oli tämä isä, tämä poja. Ja sitten mainittiin tuo, mitä Jumala vihaa, niin ylpeät silmät. Ja se oli se iso, mitä vastaan ne joutuvat taistelemaan siellä. Kun oli juutalaisia, se ylpeys siellä isona kysymyksenä tietenkin juutalaisilla. Siinä sitten. Ja se avain tähän, mikä jää, kun jaetaan nämä 7, niin kuin nämä Herran hengen osuutta tai tämmöistä ominaisuutta jaetaan, niin tälle sattuu tämä Herran henki. Huomaa jälleen niin kuin kunnioita isäsi ja äitiä, Herran henki, miten nämä täsmää tämä sama alue tähän ensimmäiseen lähtöpisteeseen, apostoliseen seurakuntaan, jossa oli tavattoman tärkeä tämä, että ne oli Herrassa, ja totteli Herraa, koska tästä seuraa kaikki muukin. Ja tämä on niin kuin verrannollinen niin kuin meidän lapsuuteen, että jos me lapsuudessa mennään pieleen, niin se monesti kertaantuu siellä elämässä sitten paljon. Mutta siellä niin kuin tämä avain, niin kuin tämä henki aina on tässä avain, niin tälle apostolille aikakaudelle oli Herran henki, että he Herraa tottelivat ja olivat Herrassa, ja siinä heillä oli se auktoriteetti, se kuvaa sitä Herran henkeä. Ja sitten vielä, kun otat nämä Matteuksen evankeliumin 13. luku, niin Jeesus kuvaa siellä 7 eri vertauskuvaa. Ja se ensimmäinen vertauskuva, joka tulee tähän apostoliseen aikakauteen, joka kuvaa niin kuin aina nämä vertauskuvat, niin kuin mä ymmärsin, niin semmoista tilaa, niin oli kylväjä vertaus. Se oli ensimmäinen niistä 7 vertauksesta. Siis huomaan, mä kertaan nyt, että on nämä eri 7 tässä, ja mä oon leikannut niistä aina ensimmäiset, ja sitten toiset tähän toiseen, niin tähän ensimmäiseen, niin kylväjä vertaus. Tässähän se totuuden siemen apostolisena aikana kerätti. Vai onko teillä jotakin Raamatun kirjoja teidän Raamatussa, joka on muualta jälkimmäiseltä ajalta kuin apostolisen seurakunnan? Ei ole mitään sen jäljää. Ilmestyskirja oli, joka kirjoitettiin tämä 100-luvulla, jolloin loppui apostolinen seurakunta. Se oli viimeinen siemen. Meillä ei ole mitään uudenlaatuisia siemeniä. Vaan siellä tämä kylväjä vertaus sopii hyvin. Siellä kylvettiin se kaikki, koko seurakunnan historia, se Jumalan sana. Ja sitten niin kuin Paavali varoittaa, että jos häneltä puuttuisi rakkaus, niin ei mikään näistä 7, jotka hän mainitti, olisi mitään. Niin hän tämä ensimmäisenä mainitsee, vaikka minä puhuisin enkelien ja ihmisten kielellä. Vaikka alkuseurakunta olisi ollut kuinka karismaattinen ja voimallinen, mutta he olisivat hyljänneet Herran, niin että Jeesus ei olisi ollut auktoriteettina siellä. Niin kuin tänä päivänä äärikarismaattisuudessa näkyy tämmöistä. Ja Efesonkin oli tunkeutumassa sitä, ja siellä oli valheapostoleja. Ja siitä mainittiin, että te olette koetelleet niitä, jotka ovat sanoneet itseänsä apostoleiksi, eivätkä ole. Niin siellä ymmärrettiin, ja siihen niin kuin tämä sanoma tuolle aikakaudelle oli se, että vaikka minä puhuisin enkelien kielellä, minä en olisi mitään. Se ensimmäinen osa siitä. Ja sitten kun nämä ilmestyskirjassa on myös 7 sineettiä,
Koita ystävä nyt pysyä tässä mukana, kun minä avaan. Tämä on vähän monimutkainenkin asia. Niin ilmestyskirjassa on 7 sineettiä. Ensimmäisestä sineetistä lähtee se valkoinen ratsastaja, joka antikristus tulee voittajana voittamaan. Niin kun nyt otetaan tämä ensimmäinen sineetti ja katsotaan tähän Efeson seurakuntaan, niin se kuvaa sen vihollisuuden aina, mikä niillä on, niin kuin se haaste sille aikakaudelle. Ja sille aikakaudelle oli eksytys ja antikristus. Sieltä lähti syntymään gnostilaisuus. Apostolien teoista löydät 3 noitaa. Ensimmäinen noita yritti kääntää evankelioinnin pieleen, Elymas. Toinen noita yritti ensimmäinen oli Simon noita, joka yritti tulla herätyksestä pilaamaan ja sinne sisälle. Toinen oli sitten Elymas, joka yritti uskosta osatonta kääntää pois, kun se oli tulossa uskoon, niin kuin veli kertoi tuossa, että kun hänkin oli etsikkoajassa, niin alako tulleen näitä Jehovan todistajia, niitä ruvesi tulleen sotkeen siinä siihen. Ja sitten löydämme vielä siellä rukouspaikalle tunkautuneen tietäjähengen vallassa olleen noidan. Ja nämä vihollisen henki oli semmoinen, jossa alakuseurakunnan piti nämä torpata. Ja meilläkin edelleen monet harhat, niin ne tulee tästä, mikä alakuseurakunta joutui henkeä vastaan taistelemaan. Sittenhän sanotaan vielä, että se hyökkäävän ruhtinaan väki tuhoaa sen temppeli. Se sama Rooman valtakunta, joka tuhosi temppeliä, hyökkäsi sinne temppeliä Jerusalemia, tuhosi sen. Niin se on se sama, mikä on myös lopun ajan antikristus. Se tulee Roomasta eikä mistään muualta. Uusi Rooman valtakunta. Ja se on erikoinen sitten, kun Paavali kirjoitti kirjeitä, niin se kirjoitti 7 eri paikkakunnalle. Te tuutte hulluksi kohtaan, kun minä höpötän tätä numeroa 7 tässä. Mutta se 7, 7, 7 toistuu ja yllättäen, jos katsot Paavalilta ne 7 kirjettä, mitkä Paavali on kirjoittanut. 7 eri paikkakunnalle siis. Hän on kirjoittanut. Ja ne jakaantuu tällä tavalla. Siellä on Kalata seurakunnille ja Efeso ja muualle. Niin se Efeson seurakunnan kirje sopii juuri tähän tietenkin Efeson seurakuntaan. Ja ne kaikki 7 Paavalin eri paikkakunnalle osoittamaa kirjettä, ne jakaantuu näille 7 paikkakunnalle. Ja ystävä, mä menen nyt tätä ehkä vähän hieman nopeampaa tuossa. Mä en halunnut pitkään avata. Meitä kiinnostaa tuo viimeinen tietenkin kovasti, että mitä Laodikealle annettiin ohjeet meidän viimeiselle ajalle tässä ja miksi ne annettiin ne ohjeet. Eli mennään tästä eteenpäin sitten. Tultiin Smyrna-aikakauteen. Saatte nyt kirkkohistoriastakin semmoisen pienen katkelman tässä. Siellähän tuli montanolaisuus, semmoinen väärä profeettaliike, jota ehkä voisi kuvata niin äärikarismaattisuudeksi. Niin kuin meilläkin on vääriä profeettoja, niin kuin Ovuori tai niin Jehovan todistajat, niillä on ollut kymmeniä vääriä vuosilukuprofeetioita ja paljon tämmöisiä vääriä sanomia. Niin tällä toisella ja kolmannella vuosisaalla siellä tuli todella kovia hyökkäyksiä seurakuntaa kohtaa sitten tätä kautta. Ja se oli vainottu seurakunta. Rooma vainosi sitä. Se oli hirviässä. Siellä poltettiin kristittyjä, niitä heitettiin leijonille, niitä kidutettiin ja niin edelleen. Koko valtiovalta vihasi seurakuntaa, Kristuksen seuraajia. Ja heille tämä käsky, jonka heidän piti ymmärtää, mikä oli hirveän tärkeä, niin oli se järjestyksessään niistä 7 viimeisestä käskystä toinen, älä tapa. Ja tämä Smyrnahan tarkoittaa murhaamista. Se vainotun suurin virhe on se, että se tarttuu itse lihan käsivärteen ja rupeaa ampumaan takaisin. Me ei saada ampua takaisin, jos meitä vainotaan. Jos sinua lyö turpaan, sun pitää kääntää toinen poski. Näin Jeesus on opettanut. Silloin kun on hengellistä asioista kysymys. Toki on sitten poliisit ja muut erikseen, jos on kristittyinen. Ja sitten nämä 7 asiaa, joita Herra kauhistuu, niin sieltä toisena on valheen kieli. Ja semmoinen märttyyriseurakunta, jos se tämmöiseen lankeaa, niin se tuhoaa itse itsensä. Ja tähän se avain. Ja mä otan esimerkkinä Afganistanin kristityt. Kun mä olin tämän kaavion niin siinä tutkinut ja miettinyt tällainen, niin mulla tuli heti se mieleen, että jos sä oot vainottu, jos sulla on vaikea tilanne, mitä sä tarvitset? Sä tarvit sitä käärmeen viisautta. Olkaa viisaa kuin käärmeet, sanotaan. Niin, että osaa luikerrella. Voitte lukea Richard Wurmbrangin kirjan Maanalainen seurakunta.
kehottaisin kaikkia lukemaan tässä meidän ajassa. Mulla on se, mä oon lukenut. Se antaa ohjeita, miten sä tulet pärjäämään maalaisseurakunnassa. Siellä annetaan ohjeita, sä tarvit viisautta. Ja niin kuin Afganistanin kristittyjenkin, mä rukoilin, että Herra, anna heille viisauden henki. Jos jotakin, niin anna heille viisauden henkeä, että ne osaa luikerella. Ei ne välttämättä rahaa siellä tarvii, eikä välttämättä ruokkaa, mutta ne tarvii sen viisauden, että ne osaa luikerella sieltä. Ja niin tällekin oli tämä viisaus tälle Smyrnalle. Ja vertauskuvat, kun Jeesus kävi ne 7 vertauskuvaa, niin tähän aikakaudelle on nisu ja luste. Ne alkoivat tulleen pintaan ja silloin seurakunta jakaantui. Oli näitä, jotka menivät montanolaisuuteen. Se on aika uskomaton määrä, mitä ne sai Lähi-idässä seurakuntia voitettua. Tuli niin kuin äärikarismaattinen henki niihin. Ja niitä eksy pois ja siinä jouduttiin sitten niin kuin tekemään, niin kuin on kertonut, niin semmoisia pamfletteja eksytyksistä ja muuta. Tämä montanolaisuuden vaikutukset. Toki gnostilaisuuskin vaikutti siellä ja siellä oli näitä, että oli nisu ja luste siellä keskellä. Ja niinpä se päävihollinen tällä alueella olikin tämä toinen sinetti, kun avataan Raamatusta, niin siellä on se miekka. Punainen ratsastaja, jolla on valta ottaa rauha pois maan päältä. Huomaa, että koko ajan tämä teema näissä on tämä väkivallan kestäminen, riidat ja tämä. Ja tämä oli se kaikista suurin niin kuin heidän niin kuin taistelun kohde, tämä punainen hevonen, joka vainosi heitä ja oli kimpussa. Ja tälle varoitus sitten. Vaikka minulla olisi profetoimisen lahja. Ja se sopii oikein hyvin. Montanolaiset olivat nimenomaan sanovat, että he ovat parakleettos, puolustaja. Jeesus ennusti, että profeetoita tulee puolustaja minun jälkeen. Niin Montanus on nyt se puolustaja. Se uusi ovuori, joka profeetoi. Ja tämä profeetian lahja oli semmoinen yksi isoin haaste, joka hyökkäsi silloin. Juuri tuossa Efeson märttyyri seurakunnan aikana heitä vastaan. Ja sitten jos mietitään, että mikä noista Paavali 7 kirjeestä olisi sopiva tuollaiselle vainotulle seurakunnalle, niin mikä sen parempi kirje kuin vankilassa oleva Paavali kirjoittaa ilosta? Filippiläiskirje. Se sopii oikein hyvin tähän Smyrna-aikakausi. Jos sulla on jossakin tuota veli vankilassa ja sä saat Raamatusta vaan yhden, tämä ehkä tulevaa aikaa varten, jos saat yhden kirjan repästyä irti ja saat sen annettua, niin anna filippiläiskirje. Se on tarkoitettu semmoiselle, joka kärsii ja ulkopuolisesti vaikeat olosuhteet, ja hän iloitsee siellä kuitenkin. Vankilasta kirjoitettu ilokirje. Tai iloitkaa siinä. Kyllä se on vaan erikoista, miten Jumala toimii sitten. Mutta tästä mentiin sitten Pergamon seurakuntaan. Nyt kääntyi pöydät ihan toisinpäin. Ja nyt mentiin pilalle. Tuli kirkkovaltio siellä. 300-luvulla. Ja täällä tämä käsky, kun mennään siihen järjestyksessä 3. käskyyn niistä 7 viimeisestä käskystä on älä tee huorin. Ja tässä seurakunta ruvesi, se epäonnistui tämän käskyn pitämisessä. Smyrna-seurakunta piti aika hyvin, että älä tapaa, se ei lyönyt takaisin. Mutta tämä epäonnistui tässä 300-luvulla. Se teki täysin huorin maailman kanssa. Ja niinpä se sitten näkyy ihan fyysisenäkin huorin tekona, kun ajatellaan sitten katolista kirkkoa ja mitä hirviä haureutta siellä on. On sitten tapahtunut. Ja ne 7 asiaa, jota Jeesus vihaa, niin se 3. asia niistä, joka on tähän 3. seurakunta-aikakauteen, niin viattoman veren vuodattaminen. Jos olette lukeneet Pergamon seurakunnan kirjeen, joka kuvaa tuon kirkkovaltio-oppilaitoksen aikaa, josta sanotaan, että siellä on saatana valtaistuin keskellä siellä Pergamon seurakunnassa. Siellä oli vainottu Antipas. Antipas oli semmoinen jäärä siellä, joka ei lähtenyt mukaan, vaan se anti tarkoittaa vastaan ja pas tarkoittaa isyyttä. Se ei lähtenyt niin kuin Paavin isyyden alle siellä ja siellä ne epäonnistu Pergamossa myös tässä, eli siellä viatonta verta vuodatettiin. Ja se avain tälle seurakunnalle, kun mennään tuo Jumala 7 henkeä, niin se 3. siinä ymmärryksen henki. Ja siinä oli semmoista ymmärrystä tietenkin, että tuli teologit. Tuli Raamatun systemaattinen tutkiminen ja tämmöinen 300-luvulla. Ja siellä toki oli hyvääkin. Siellä oli Augustiinoa ja muita kumppaneita, jotka tutkivat sitten Raamattua siellä Origenestä ja muita. Joku oli vähän huonompia ja joku vähän parempia sitten.
Kun jos erotaan, mietit, että mitä eroa viisaudella ja ymmärryksellä, niin minä tiivistän sen sillä tavalla, niin kuin joku on sanonut, että viisas ei joudu siihen ongelmaan, jonka ymmärtäväinen osaa ratkaista. Niin se ongelman ratkaisu, kun siihen oli nyt jouduttu, niin olisi ollut se, mitä olisi silloin 300-luvulla tarkoitettu. Ja täällä on se varoitus sitten tälle, kun mennään niihin Paavalin rakkauden ylittäviin asioihin, jotka tekisivät tyhjäksi sen rakkauden, vaikka minä tietäisin kaikki salaisuudet. En minä mitään olisi, jos minulla ei olisi rakkautta. Vaikka minä tietäisin kaikki salaisuudet. Vaikka olisi kuin niin neroksi tullut ja semmoiseksi täällä kirkon keskellä, koska te tiedätte tänäkin päivänä, että monet niin kirkolliset teologit, niin ne etsii sitä viisasten kiveä, eikä ne huomaa katsoa ristille. Että siinä se on siinä hullutuksessa se kaikki avaus. Tämä vihollinen, joka voitti heidät määrätyllä tavalla, oli sitten tuo kolmas hevonen, musta hevonen, joka on sen puutteen hevonen tässä kolmannessa seurakunta-ajassa. Koska he nimenomaan ruvesivat etsimään sitä maallista rikkautta, eivätkä tyytyneet sitten siihen taisteluun, että he ovat valmiita nälkään kuolemaan, vaan tuli palakkapappeus, tuli Bileamin oppi Pergamoon, joka tarkoittaa palakkapappeutta käytännössä suomen kielellä. No mikäpä se kävisi tähän seurakunta-aikaan sen paremmin sitten ohjeeksi kuin Paavalin roomalaiskirje. Kerran täällä etsitään sitä ymmärrystä ja etsitään sitä oppia, niin Paavalin roomalaiskirjeenä on Roomaan kirjoitettu, jossa syntyi tuo Pergamon seurakunta ja Rooman paavi ja niin edelleen. Ja se vertauskuva, minkä Jeesus antaa niin kuin ohjeeksi kolmantena vertauskuvana siellä Matteuksen evankeliumin 13. luku, jossa on nuo 7 vertauskuvaa, niin se kolmas tälle kolmannelle seurakunta-ajalle, sinapin siemen. Veljet muistaa se sinapin siemen, kuinka pienestä kasvaa suuri. Arvosta sitä pientä, piskuista laumaa. Niin kuin sanotaan, pieni on kaunista. Mutta Pergamon seurakunnassa piti saada suuret temppelit ja ne mahtavat Artemiksen temppelit, niin käytiin vaan se Artemiksen kuvajainen ottaa pois ja laitettiin sinne ristiä. Lähdettiin samoihin menoihin, kun pakanakki oli ollut sinne ja pakanat ja kaikki tuli sisään. Ja näin oli mahtavat kirkkorakennukset pystyssä ja ei enää ajateltukaan sitä piskuista laumaa, sitä sinapin siementä. Sinapin siemenestä joku sanoo, että se on ihmeellinen kasvi, että se sinapin siemen, jos laittaa maahan, niin se on niin vahva kasvamaan, että se menee betonista, ja, eikö tästä asfaltista lävitse ja se pursua sieltä se puu. En tiedä, pitääkö se kutiansa. No joo, mennäänpä neljänteen sitten, ystävät. Minä koitan nyt mennä tämän sukkelasti tässä. Tämä neljäs aika. Kun mennään eteenpäin nyt näitä 7 tästä, niin se neljäs käsky, kun mennään niistä 7 viimeisestä käskystä ja ne 3 ensimmäistä hypätään ylite, niin oli älä varasta, joka on se tärkein ratkaisu tälle. Niin kuin, tavallaan se, mitä tulisi niin kuin vastustaa. Jos mietit katolista kirkkoa, joka syntyi tuohon Tyatira-aikaan 4. jaksona, niin se on hyvin tunnettu siitä, että siellä varastetaan täällä Tyatirassa. Älä varasta. Se sopii siihen aikaan. Joo, kyllä, ja islam syntyi ihan oikein tuohon aikaan, ja se on katolisen kirkon, sanoisin, semmoinen äpärä lapsi, jos näin sanoisin siitä koko. Se liittyy hyvin läheisesti islamia. Katolilaisuus toisiaan, niin vielä palaajaakin yhteensä. Niin tämä älä varasta käsky sopii tähän. Katolinen kirkko on varastanut hirviänä ja tehnyt jopa uskosta bisneksen niin, että siellä on anekauppa ja niin edelleen ollut. Ja niillä on edelleenkin, jos te ajattelee, että anekauppa on loppunut, ei ole loppunut. Vieläkin voi ostaa kuolleille semmoisia määrättyjä aneita, jos olet katolilainen. No sitten nuo 7, mitä Jeesus vihaa siinä, niin Jumala vihaa, no tietenkin Jeesuskin vihaa siellä. Ja, tai mille kauhistuu vielä tarkemmin, niin se on niin kuin tuhon airueena tässä, niin häijyt juonet. Ja katolinen kirkko jälleen, tämä on semmoinen epäonnistuva seurakunta tässä. Niin siellä on näitä häijyjä juonia ja se on vaikka minkälaista, jos historiaa tutkitta, niin ei tarvitse paljon puhua siitä, mitä on tämä keskiaikainen Marian palvontakirkko tehnyt. Tähän se avain. Tämä, jos katolilainen tulee uskoon, niin hän tarvitsee tämän. Se on se 4. asia, kun oli Herran henki, viisauden henki, ymmärryksen henki. Neuvon henki.
neuvonhenki on sitä, että kuunnellaan, mitä toisilla on sanottavaa. Voiko Jumala, voiko olla pelastusta meidän kirkon ulkopuolella? Se on niin kuin se avain tähän Tyatiran katoliseen kirkkoon, sen tarvii kuulla se jostain muualta se evankeliumi. Neuvonhenki on semmoinen, että on neuvonantajien runsaus. Kuunnellaan toisiamme. Näissä olisi ystävä vielä sen verrankin paljon, mä voisin näihin seuraavan 4 tuntia viettää ihan helposti, koska näissä on niin monta semmoista kuvaa, nämä on eri ihmisen niin kuin eri rooleja. Esimerkiksi sinä löydät itsesi jostakin näistä 7. Nämä on niin ihmeelliset, että nämä on Jeesuksen sanelemat kirjeet. Ainoat, mitkä Jeesus sanelee suoraan, että kirjoita. Nämä on niin merkittävät nämä 7 seurakunnan kirjettä ja nämä asiat sitten, mitä tässä avautuu, niin on sinälläänkin merkittäviä. Rohkaisen lukemaan ilmestyskirjan 2. ja 3. kirjeen. Ajattelepa sitten, miten hyvin sopii tähän, kun niistä 7 vertauskuvasta Matteuksen evankeliumi 13. luvussa se 4. Niin se on vertauskuva naisesta ja 3 vakallista jauhoa. Miten se sopiikin Tyatiran seurakunta, jossa ongelma oli Iisabel, eli Marian palavonta. Niin se nainen, joka jakaa 3 vakalliseen jauhoja tämän hapatteen. Ja se kuvaa oikeastaan, että kaikki 3 happane. Se on erikoinen, että kristikuntaa katsotaan kaukaa. Se jakaantuu 3 ison liikkeessä. Tietenkin niitä on pienempiä ja kaikkia, mutta katolilaiset, ortodoksit ja protestantit. 3 vakallista. Kaikki happaneen lopulta. Kaikki menee pilaan. 300-luvulla, kun me ajatellaan Pergamo-seurakunnan syntyä ja katolisen kirkon alakua siellä, niin oli vanhurskaita veljiä vielä siinä vaiheessa. Siellä oli pieksettyjä, niillä oli arpeja. Nikean kirkolliskokoustakin, kun kuvattaa siellä, missä niin tehtiin sinetöitä, että on 66 kirjaa Raamatussa, että sinne ylimääräisiä otetaan ja siellä ei uskon tunnustuksia, niin ei ne mitään liberipappeja olleet. Siellä ne oli kärsineitä piestyjä uskoja, saattoi olla ruumiin jäsentä puuttua ja muuta, oli pieksetty uskossa tähdestä ja kuvataan, aikalaiset kuvaavat, minkälaista joukkoa sinne kokoontui yhdessä keskustelemaan uskosta. Mutta nämä kaikki niin happaneen loppuviimeen. Viimein sitten, ja tosiaan tämä Tyatiran seurakunta, se on erittäin hyvin tuo vertauskuva, 4. vertauskuva tähän 4. seurakuntaan, se nainen ja hapaatti. Ja siellä tämä ylilyönti oli vähän samanlainen kuin Pergamon seurakunnassakin, se liittyy siihen, vaikka minä tietäisin kaiken tiedon, en minä mitään olisi, jos minulla ei olisi rakkautta. Ja siellähän Tyatiran seurakunnassa sitten jopa saatanan syvyyksiä tutkittiin ja kaikenlaista semmoista tietopohjasta asiaa ja yritettiin ratkaista semmoisella maallisella tiedolla asioita sitten. Niin kuin katolinen kirkko historiassa on monessa kohtaa vaikuttanut. No sitten se vastustaja. Tämäkin sopii oikein mielenkiintoista. Muistan, että 4. hevonen ja 4. sinetti, pitäisi muistaa, niin on hallava hevonen. Kuolema. Tai se, jonka perässä tulee sitten tuonella, eli helvettiä. Sillä on valta sitten sairaudella ja rutolla ja miekalla ja kaikella tappaa siinä. Ja Tyatirassa sanottiin, että jos he eivät tee parannusta, niin minä heidän sairasvuoteeseen. Ja sitten surmaamalla surmaa hänen lapsensa. Ja katolinen kirkko voisi ajatella, että jos niin kuin katsotaan seurakuntahistorian aikaa, niin varmaan sairaammat ihmiset elivät suunnilleen siellä pimeällä keskiajalla sitten, kun oltiin 600-luvulta. Ja musta surma oli kans, niin kuin veli sieltä ihan oikein vinkkas, niin siihen kuului kans. Ja kaikki tämä näin se täsmää tässä, tähän 4. aikakauteen. No mikäpä sille olisi ohjeeksi sitten? Tämmöinen Iisabelin hallihtema seurakunta, niin korintolaiskirje, joka puhuu parannuksesta ja pyhityksestä. Siellä on katolisessa kirkossakin 1000 pedofiilipappeja, joten pitää tehdä kirjevilkkaa parannus. Enkä tarkoita niitä, jotka on paljastuneet, vaan ne, jotka ei ole vielä edes paljastuneet. Herra yksin tietää, mikä sielläkin on tila. Niin kuin Jeesus sanoi, että voi teitä, että jos se valkeus teissä onkin pimeyttä, niin kuinka suuri se pimeys on. Joskus ne maailman suurin pimeys on siinä, missä näyttää äkkiä, että se on valakkeus. Kylän kirkko voi olla se hengellisesti pimeen paikka. No, toivottavasti se ei aina tällä aikaa. No siitä mennään sitten ihan kuolleeseen kirkkoon keskiaikaiseen,
myöhäiskeskiaikaiseen kirkko-uskonpuhdistuksen aikaa Sardee-seurakuntaa, jonka teema oli se, että heillä oli nimi, että he eläisivät, mutta he olivat kuolleet. Ja tänne sitten viidenteen seurakunta-aiheeseen nämä viidennet jutut näistä, mitä minä leikkasin tuosta kappaleiksi näitä asioita, niin se viimeisestä seitsemästä käskystä, kymmenestä käskystä se viides kuuluu, että älä anna väärää todistusta lähimmäisestä. Minä otin tuohon vain nyt lyhyen katkelman siitä, se on vähän pitempi se käsky siinä kokonaismuodossaan. Kuitenkin tämä niin kuin valehteleminen ja tämmöinen, että annetaan niin kuin väärä todistusta, joku näyttää niin kuin elävämmältä kuin se on. Ja se oli ihan kuollutta. Nimi oli, että eläisi. Ja oli oppikin oikein, mutta ei ollut tehty parannusta. Se on vieläkin vähän tällä liberaalipuolella, että saattaa olla kirkoissakin ihan oikeitakin oppia, mutta ei ole kukaan niin kuin oikein sydämestään kuitenkaan käännys sitten. Ja siellä sitten semmoiset omat yritykset, joka oli tähän, soppii tähän, mitä Herra kauhistuu seitsemään, niin tämä kiirehtiminen pahaan viidentenä. Ja tähän avain, se mikä puuttuu ihan täysin. Mietittää semmoinen liberaali pappi, tai mikä tahansa liberaali kristitty, niin jos siltä kysytään jotakin jumalasana asiaa, niin se mitä sitä huokuu, niin on voimattomuus. Ei ole voimaa, ja Raamatussa kuitenkin voima liittyy myös monesti rohkeuteen. Apostoleissa oli rohkeus, heidät havaittiin rohkeiksi, heillä oli Jumalan voima, ja kun voima tulee teidän päälle, ne teistä tulee minun todistajia. Siinä tarvitaan Jumalan voimaa, kun lähdet tuonne ihmisten keskelle kertoa Jeesuksesta. Täällä sitä ei vielä paljon tarvitse, täällä puhuu. Täälläkin saattaa olla vähän sen, kun oikein suoraan sanoa muutamista asioista, niin saattaa olla, että siinä pikkusen voimaakin tarvitaan. Mutta tämä voiman henki, joka viientenä mainitaan, se on tämä Sardeen niin kuin rikkaus, ja, tai semmoinen, mitä se olisi tarvinnut hyvin paljon. Kiitos Jumalalle, ne löysivät voiman sitten ja siirrytään sinne Filadelfia-seurakunta-aikaan sieltä uskonpuhdistuksesta, jossa alkoi tapahtua asioita. Mutta tähän sopii tämä, minkä minä laittoon niin kuin ylilyönniksi. Että vaikka minulla olisi kaikki usko, mutta minulla ei olisi rakkautta, minä en olisi mitään. Uskon puhdistus, yksin uskosta. On hienosti puhutaan uskosta ja siellä oli Lutteri ja Zwingli ja Calvin ja muuta. Kaikki oli uskoa ja kaikki niin vahvasti usko. Ja sitten kuitenkin se elämä oli aika pimeää siinä. Vaikka minulla olisi kaikki usko, mutta minulla ei olisi rakkautta, minä en olisi mitään. Sopii erittäin hyvin tähän, miten se meneekin viidentenä asiana tämä usko tähän uskonpuhdistuksen lokeroon, missä voidaan joku nostaa ylite Kristukseen ja siinäkin mennään pieleen. Ja se vihollinen, se vastustaja, se viides sinetti, kun avataan, niin on märttyyrius, joka tarkoittaa kuolemaa, niin kuin siellä alttari alla oli ne kuolleet. Niin tämä seurakunta ei ollut ollenkaan valmis kuoleman paikalle, ristin paikalle. Tämä keskiaikainen, vaikka uskonpuhdistuskin tuli ja semmoinen, niin se jäi pahasti keskitiehen, jos sitä katsotaan ennen kuin sitten sitä hedelmää alkoi tulemaan sieltä. Siellä ei tätä voitettu tätä haastajaa, vihollista märttyyriutta siinä, että oltiin valmiita antamaan elämämme Jeesukselle, että kuolemaan asti seurataan häntä. Ja mikäpä se sopisi paremmin sitten ohjeeksi, kun kalatalaiskirje, Martti Lutteri esimerkiksi tunnetu teos on kalatalaiskirjeen selitys. Ja se on se, joka avaa sen uskon ja lain eron, ja sieltä löytyy se oikea usko. Ja sitä tarvittiin täällä silloin, se oli hyvin vahva kirje siihen aikaan, sitä edelleenkin toki tarvitaan, mutta se sopii tähän viidentenä. Ja nyt kuudentena, ystävät, sitten on tämä, missä me kaikki toivoisimme olla, Filadelfia-seurakunta-aika. Ja tämä on toiseksi viimeinen. Tämä on se, kun me muistelemme isän isiä ja semmoisia vähän vanhempia, niin he olivat vielä tässä Filadelfia. Tämä on, me ollaan nyt niitä Filadelfia-rauniota nähdään täällä. Jotain pientä on tähteellä tästä Filadelfiasta. Me ollaan täällä seuraavassa sitten. Filadelfia on semmoinen, missä Jeesus ei nuhtele. Nikois Myrna-seurakunta, joka oli vainottu. Tämä kuudes aika, Jumala ei tätä nuhtele ollenkaan. Tällä meni asiat hyvin, mutta tälläkin oli omat haasteensa. Tämä oli 1700-luvulla syntynyt lähetysseurakunnan aika ja missioiden aika ja lähetystyöala, kun saatiin lähetysnäkyy ja lähetettiin myös evankelistoja. Evankelistat lähtivät liikkeelle ja John Wesley oli esimerkiksi ensimmäinen yksi katuevankelistoja, että voidaan tosiaan evankeliumia julistaa muuallakin kuin kirkonpöntössä. Eipä olisi tullut ajatelleeksi ollenkaan. Niin he hoksas semmoisenkin jutun, että hyvänen aika. Sitähän voidaan mennä kertoa noille ihmisille tuolle arjen keskellä. Ja tämä oli semmoinen
Hieno, voitte lukea Philadelphia seurakunta, siellä on, annetaan Jeesus todella myötämielisen kuvan seurakunnalle, joka vähän ajattelee, että ei minusta ole mihinkään. Ja siinä on valtava Jumalan voimassa. Tälle tämä käsky. Älä himoitse lähimmäisesi huonetta, oli se ensimmäinen osa siinä. Ja tämän haaste nimenomaan tähän Philadelphia-ajalle on, ettei olla kateellisia naapurin herätysliikkeestä. Tai naapurin liikehinnasta, tehdä se omaa työsi. Ei ruveta sitä naapurihuonetta kahtoa, miten siellä menee, ja ei himoittaa sitä ja lähettää sitä niinkään haluamaa siinä. Ja se, mikä olisi tuhonnut tämän kokonaan, tämän vanhan herätyksen ajan, olisi ollut se kuudes asia, mitä Herra kauhistuu tässä kuudennessa aikakaudessa, valheellinen todistaja. Mä oon sitä ajatellut, että miksi joillakin ei niissä saarnoissa ole voimaa ollenkaan. Ja kyllä se on kuule sillä, että jos se ei itse elä pyhää elämää, on turha silloin saarnata toisille. Sen Jumalan sanan saarna ja kaiken todistamisen, evankelian ja kaiken hengellisen työn voima tulee siitä, että itse elää täyttä totta. Mehän voidaan täällä vähän teatteria pitää ja esittää, mutta uskosta osaton näkee aivan sun lävit. Mä en tiedä, johtuuko se siitä, kun siellä on toinen isäntä ja tämmöinen, mutta ne näkee kuule ihan lävit. Siinä ei ole mitään voimaa, mutta jos oikeasti niin kuin palava uskovainen, niin se tekee paljon enemmän sitten vaikutusta ja tällä. Ja tälle sitten semmoinen avain, kun mennään ne seitsemän Herran henkeä, niin se toiseksi viimeinen oli tälle. Mikä on ollutkin semmoinen, mikä aika hyvin on sitten ratkaistukin, mutta siinäkin on ollut haaste, niin tämä tiedon henki, tämä toisessa käännöksessä taidon henki. Kun on palaava ja on herätyskristillinen ja on elävä, niin se tarvii kuitenkin niin kuin oppia ja tietoa ja taitoa, että ei kuitenkaan lähetä sitten menemään pelkällä innolla, koska ilman taitoa ei intokaan auta ja kiirehtivä jalka astuu harhaan, niin kuin sananlaskut 19 ja 2 meille sanoo. Ja tämä vertauskuvakin sopii jälleen hyvään tästä. Se kuudes vertauskuva tähän kuudennelle aikakaudelle. Muistattako se vertauskuva, kun oli kauppias, joka meni ja myi kaiken ja osti sen kalliin helmen. Antaa kaikki siihen. Kauppias on semmoisia, monet evankelistat on entisiä kauppamiehiä, mä tiedän. Sitten tulee, kun ne on neuvottelijat ja ne on oppinut myymään sitä juttua. Se voi mennä kyllä pieleenkin sitten, jos ruvetaan taas miettimään sitä bisnestä siinä hommassa. Mutta tämä lähetyksen aika, tämä Philadelphia-aika, niin siihen sopii tämä kallis helmi. Kallis helmi löydettiin siinä. Niin, ja unohtui mainita siinä tosiaan tuohon liberaali aikakautta, ja siihenkin sopii hyvin tämä edeltävä keskiaikainen, niin siinä oli se viides vertauskuvahan on siinä Matteus 13, niin se pelto on kätketty aarre. Se on niin kuin ajattelee näitä uskonpuhdistuksenkin vanhoja seurakuntia, semmoisia niin kuin mä olen luterilaista kirkkoa kuvannut, että se on semmoinen, missä on monessa huoneessa, toisessa on niin hirviät orkiat, että sinne ei vihti kahtua, toisessa tutkittaa raamattua. Ja siellä on eri huoneita siinä suuressa kartanossa, mutta kun meet sinne kartanon ihan kellariin, niin sä löydät sieltä pölyttyneen, saa pölyjä pyyhkeä, sä löydät sieltä niin kuin vanahan arkun tai pahavilaatikon ja sä avaat. Ja siellä on suuri kätketty aarre, jota ei kukaan löytänyt, se uskon vanhurskas. Niin, se sopii tuohon sardeeseen, mutta tässä oli tämä kauppi ja se kallis helmi. Ihmiset laittovat itsensä alttiiksi. Niin kuin tämä Hudson Taylor, joka lähti Kiinaan evankeliumiin. Se oli köyhä mies, joka lähti, ja sillä oli isoja varoja siellä. Sillä oli suuri sydän vain, ja Jumala hoiti ne varat, ja valtava evankeliointi oli Kiinassa. Eihän tämmöisiä tarinoita enää nykyisin kuule. Nykyisin, jos joku lähtee lähetyskentälleen, niin sillä pitää olla 10 tukijaa, ja se saa palakkaa sieltä enempi kuin meillä melkein insinööri Suomessa. No, ei nyt ruveta paisuttelemaan, mutta joka tapauksessa niin semmoinen uskovarassa lähteminen, että myydään kaikki sen helmen tähden, niin se sopii erittäin hyvin tähän lähetyksen aikaan tässä. Kylläpä menee taas aikaa, kun piti nopeaa tämän mukamaan selvittää. No niin, mennään äkkiä tästä loppuun. Tämmöinen ylilyönti, mikä tässä tapahtui sitten, tai mikä olisi ollut vaaraksi, niin liittyy tähän justiinsa. Vaikka minä jakelisin kaiken omaisuuteni köyhään ravinnoksi, mutta minulla ei olisi rakkautta, en minä mitään olisi. Sekin pitää muistaa, että vaikka sä kuin innokas evankelista, Jumalan sanan palavelia siinä tai missä tahansa, niin ei se auta mitään, jos sä et tee siitä rakkauden vaikutuksesta. Tämä aika hyvin kuitenkin tässä sitten paljolti onnistui tässä Philadelphia seurakunta aikana, eli 700 ja 800 lukuja. Me olemme sitä hyvää hedelmää oikeastaan länsimaissa nauttineet hyvin runsaasti, jos se ympäri maailmaakin.
Ja se kuudes sinetti sitten, joka kuvaa sitä niin kuin tavallaan vaaraa siinä ja tavallaan sitä vastustajaa siinä, niin sehän on se, kun ihmiset kauhistuu sitä Herran vihaa ja menevät sinne kätköön maakuoppia luoliin. Kuudes sinetti. Ja se tähän kuudenteen seurakunta-aikaan, se virhe olisi ollut kätkeytyä sinne luoliin ja maakuoppiin, eikä lähteä viemään eteenpäin sitä evankeliumia. Se on meilläkin vähän se, että me tykkää punkkeriin vetäytyä, kun täällä on niin mukava olla täällä punkkerissa. Tänne ei ole ruvettu sinne punkkeriin, joo, kaikki rakentaa. En tiedä, pitäisikö tulla jonkunlainen ranaatti näihinkin meidän korsuihin joskus, niin lähettäisiin vauhilla ulos täältä. No niin, ja tälle ohjeeksi sopii nämä tessalonikalaiskirjeet, koska tähän puhuttiin Herran odottamisesta näillä, ja se on ollut se sytyttävä voima, niin täällä Filadelfia-seurakunnalle sopii hyvin nämä Paavalin tessalonikalaiskirjeet. Ne onkin semmoisia, joilla on semmoiset evankelioivat ja innokkaat ja menevät veljet, niin monesti tykkää tessalonikalaiskirjeitä lukia. Sieltä löytää sitten hyvää eskatologiaa ja Herran odottaminen on siinä se näköala, joka syntyi tällöin 1700-luvulla jälleen löydettiin uudelleen, että Jeesus tulee pian. Ja sitten siirryttiin viimeiseen aikakautta. Sitten menikin kaikki pilalle. Siirryttiin tähän lopun aikaan ja nyt ollaan niin kuin tässä meidän nykypäivässä, jossa sitä äskeisestä hienosta innostuksesta, niin tiputaan takaisin sitten hyvin vahvasti maan pinnalle, jos näin sanotaan. Tuli Laodikean rikas aika 1900-luvulla ja siellä on tämä viimeinen käsky, mitä on se isoin haaste. Ja se voitaisiin lukia tuossa ihan kokonaisuutena. Sekin sopii niin hyvin. Se on toista Mooseksen kirjasta, luvusta 20. Minäpäs luen sen, koska meillä ehkä kannattaisi 2 minuuttia nyt tässä viimeisessä seurakunnassa nyt kuitenkin sitten kahtella ja mietiskellä. Toinen Mooseksen kirja, luku 20, siellähän on 10 käskyä ja sieltä sitten täällä jae 17. Mietipä tätä Laodikean aikaa. Onko meillä tämmöinen haaste, kun katsoo ihmisiä ympärillä ja meitä itseä kaikki? Älä himoitse lähimmäisesi vaimoa. Vaihdetaanko vaimoja tänä aikana herkästi? Mennäänkö uudelleen avioon? Rikotaanko avioita? Kyllä, erittäin vahvasti. Äläkä hänen palvelijaansa palvelijatartansa. Kyllä bisneskin halutaan ja halutaan mahtavat toiminnat. Härkäänsä ja aasiansa mahtavat talouden turvakivi. Äläkä mitään, mikä on lähimmäisesi oma. Tämä on tämä seitsemästä, eli 10. käsky, eli viimeinen käsky. Tälle aikakaudelle, Laodikean aikakaudelle, ettei himota mitään toisen omaa. Meidän aikakaute on täynnä himoja. Jos ei muuta ole, niin vähän aikaa rupeat kahtoo YouTubesta jotain mainoksia, niin kohdalta pitää ostaa vaikka minkälaista hilavitkutinta, kun ne kertoo, että mä tuun onnelliseksi, kun mä ostan nuo kaikki. Tuhon airue tähän viimeiseen aikaan, jolloin niin viimeinenkin loppu tulee sitten, niin ne 7, mitä Herra kauhistuu, niin se viimeinen niistä on riidan rakentaja veljesten kesken. Ja tuntuu, että monet yhteistöpaikat menee siinä, että pitää äijää ruveta sahaan kahtia kohta, jos se ajantuminen on jo sillä tasolla sitten. Ja se avain tälle, se 7 Herran henkeä, muistatte ne, Herran henki, viisauden henki, ymmärryksen henki, niin se 7 niistä, joka on meille tuiki tuntematon, mutta tämä koronakriisikin osoittanut, että ihmisille ei ole yhtään tätä. Herran pelon henki. Tässä ollaan oikea ajalle ratkaisu. Ihmisille, kun tulee Herran pelko. Ne pelkää hirviänä tänä päivänä melkein. Mäkin muistan tuossa, kun tämä koronakriisikin on huvittanut, kun sattuin käymään sitä tuossa. Sairaalalla oli jotain lasten tai jonkun muuten takia siinä. Ja mulla ei ollut sillä tekään maskia sitten. Ja siinä oli ihmisiä siinä ympärillä. Ja sattui sitten yskäseen. Niin tuntui, että ne niin aivan kauhussa, että minä olisin niin pistoolin nykässyt sieltä taskusta siinä vaiheessa, että kauhistuvat. Ihmisillä on valtavia pelekotiloja tulee. Raamattu sanoo, viimeisinä päivinä, jota tämä Laodikea koskee, niin ihmiset menehtyvät pelekotiloihin tässä, kun ei ole Herran pelekkua. Hyvin vähän sen peljätään Jumalaa. Sen takia kaikki teatterit ja muut pyörii seurakunnassa, vaikka minkälaista. Se viimeinen näistä vertauskuvasta, joka kuvaa aina sitä tilaa minun ymmärryksessäni tähän liittyen. Mutta ystävä koetella, minä viimeisenä totuutena sanon muuta kuin ehkä ajatuksia, mitä näistä on löytynyt. Se Laodikea aikaan
siihen seitsemänteen seurakuntaan se seitsemäs vertauskuva on se nuotta, joka veti kaikenlaisia kaloja. Ja sitten Herra, siinä mainitaan myös, että hän on sitten viimeisenä päivänä erottavan tulevaa tuomitsee siinä. Ja sehän tapahtuu tempauksessa. Nyt kun tapahtuu tempaus, Herra hakee omansa, niin silloin tapahtuu välittömästi erottelu. Toivottavasti kaikki veljet ovat mukaan, mä haluan uskoa näin. Mutta kaikkialla ei näin tapahdu. Monia jää tänne, se erottelu. Sitten tulee ne vuohet ja lampaat, sitten monet ahdistukset muut, niin koko Raamatun loppujakso on tätä erottelua, kunnes viimeisellä tuomiolla erotetaan lopullisesti sinne tulijärveen, toiset ihan kaikkiseen uuteen taivaaseen, uuteen maahan. Tämä erottelu tulee tässä, joka oli se nuotta, joka viskattiin ja se sai paljon kaikenlaisia kaloja ja sitten niitä ruvettiin perkkaa ja erottaa, mitkä menee kissoille ja mitä syödä sitten itse pöydässä. Niin, muistan, kun isäukon kanssa käytiin kanssa merellä kalassa ja sieltä jos särkiä tuli, joku syövät täällä särkiäkin, minä kyllä aina laittoon kissalle ne kalat ensimmäisenä, niitä ei vihtinyt syödä, mutta sitten jos sieltä sattui varsinkin joku siika tai ahven tulleen, niin hyvä kalahan se oli ja se syöttiin ja vietiin pöytään ja samalla meidätkin viedään Herran pöytään, jos me olemme uudesti syntyneitä uusia hyviä kaloja. Ja se ylilyönti tässä, vaikka antaisi ruumini poltettavaksi, siinä Herran pelossa tai muussa se menee niin ylite, mutta minulla ei olisi rakkautta, ei minä mitään olisi. Mulla tulee vähän mieleen kyllä tänä päivänä nämä fire seurakunnat. Ja on tätä lopua ja hirviässä möykässä menneet ja päämärkänä ja siellä ei ole rakkautta ollenkaan, mutta ollaan niin antautuneita. Minäkin kuule, kun olin menestysteologian kierroksella, niin 7 päivää viikossa niin mulla oli kalenteri, että aina piti jollekin päivälle olla joku seurakuntareissu tai vähintään katuevankeliointia. Kyllä se oli hirviä hommaa, täytyy, kun vaimo muistutti, muistanut ees. Muistan kerrankin, niin vaimokin oli vielä raskaana ja sillä oli jo vähän niin kuin supistuksia, niin ei muuta kuin kabulle mukkaa vaimo siitä ja sinne kuule evankelioon. Aivan hullu hommaa kuule. Siinä oltiin yrittämässä sitä poltettavaksi antaa ruumista. Tämä haaste on erikoinen tällä. 7. sinetti. Siitä on niin vähän sen puuttu ja siinä on niin vähän ymmärrystä, mutta jotenkin tämän valossa mä ymmärrän. Siinä mainitaan, että taivaassa oli hiljainen puoli hetkeä siellä, niin kuin puoli tuntia siinä. Hiljaisuus. Ja sen jälkeen 7 pasunaa alkoi huutamaan. Jotenkin tämä, että hiljaisuus ei kuulla Jumalan sanaa. Ja toisaalta, kuinka olisi tarve kuulla hyvin selkeästikin, että asiat sanottaisiin tänä päivänä. Kun minä ainakin tykkään kuunnella semmoisia saarnoja, kun joku sanoo suoraan asiat. Vai miten teillä veliä, vai tykkäättekö te semmoisia, että se on vähän niin ja näin, että tarvitaan semmoinen filosofi siihen selvittämään, että mitä se tuo saarnaaja nyt tarkoitti tuossa. Ei, kyllä minä ainakin haluaa suoraan niitä pasuna ääniä, se 7. sinetti tälle 7 seurakunnalle, joka sopii siihen niin kuin ratkaisuksi ja toisaalta sitten semmoisen haasteeksi, niin tämä hiljaisuus, että ollaan hiljaa Herra neuvottelussa. Ja sitten mennään sinä pasunana puhumaan. Ja tähän ohjeeksi sopii oikein hyvin kolossalaiskirje. Se kirje niistä 7 Paavalin eri paikkakunnan kirjeestä tähän Laodikealle. Se kolossalaiskirje, koska kolossalaiskirje on osoitettu myös Laodikeaan. Ja siellä oli myös ongelma sama kuin oli Laodikean seurakunnassa, jossa Jeesus kolkutti ovelle, että hei, saisinko mäkin tulla teidän kokouksessa. Niin se Laodikea, kolossalaiskirjeen koko sanoma on siinä Kristuksesta se Jumalan salaisuus, ruumiin pää puuttu. Se oli kaikenlaista oppia ja ongelmaa ja asiaa. Ystävä, päätöntä menoa, niin kuin veli sanoi. Ja mä luen tästä niin ystävät teille pari raamatun paikkaa, mä päätän tähän näin. Roomalaiskirjeestä. Tämä oli tämmöinen vähän erikoinen nyt tutkinta. Tunti tässä teille ja saattaa tehdä kotiläksyt ja omat tutkintanne ja miettiä näitä asioita sitten pitemmälle, että mitenkä mennä tässä. Mutta roomalaiskirjeessä erikoista puhutaan näistä Jumalan salaisuuksista, että kaikki on niin ilmeistä, että pitää nähdä vaivaa ja tutkia, kaivaa vähän sen ja anoa. Roomalaiskirje päättyy tällain. Roomalaiskirje 16. lukuun 3 viimeistä jaetta sieltä. Mutta hänen, joka voi teitä vahvistaa. Minun evankeliumin ja Jeesuksen Kristuksen saarnan mukaan sen ilmoitetun salaisuuden mukaan, joka on kautta ikuisten aikojen ollut ilmoittamatta. Siis hetkinen. Ilmoitettu salaisuus,
joka kautta ikuisten aikojen ollut ilmoittamatta. Siis miten se voi olla yhtä aikaa ilmoitettu salaisuus, ei ole koskaan ilmoitettu? Eikö ole siinä semmoinen mysteeri jo itsessään tämä, että Jumala, sana, se todistaa Jeesuksesta ja se, että on toivottavasti, kun kaikki ollaan siinä, että olet kerran päässyt siihen hoksaan, että mikä on koko Jumalan pointti tässä. Se on risti. Ja sitten sä yhtäkkiä tajuakin, kun uskoonkin tulee, niin se on ihmeellä, että hyvänen aika, Jeesus on vuosiluvussa, juhlapäivissä, meidän lipussakin on Jeesus, kun nostaa tuossa ylös. Täällä Seinäjoella koko kaupungin korkein pysti on Lakeuden risti. Mikä tässä on niin ihmeellistä, että ihmiset ei tajua tätä? Miksi minä paukapää en tajunnut tuota? Ilmoitettu suuri salaisuus Jeesus Kristus, koska kaiken tähtäimessä, niin kuin mä kävin noin 7 seurakuntaa, on Kristuksen ruumis. Se, miten Jeesus on ilmestynyt tässä 2000 vuotta. Mutta joka nyt on julkisaatettu ja profeetaalisten kirjoitusten, Raamattu on kaikki profeetaalista elävää puhuvaa sanaa, kautta iankaikkisen Jumalan käskystä, Jumalan käskenyt puhumaan meidän tätä, tiettäväksi tehty kaikille kansoille, suomalaisillekin, uskon kuuliaisuuden aikaansaamiseksi, Jumalan ainoa viisaan olkoon kunnia Jeesuksen Kristuksen kautta aina ja iankaikkisesti, aamen, sanoo Paavali. Tämä on niin kuin tähtäimessä. Aina kun näitä tutkitaan, niin miten, että me säilyisimme uskossa, me pääsisimme uskoon ja olisimme uskossa lujia. Uskon kuuliaisuuden, ei lain kuuliaisuuden, se on ihan oma paikkansa, mutta uskon kuuliaisuuden syntymäksi. Ja miten sä pääset näihin salaisuuksiin sisään? Jos nyt sattuu, että vaikka täällä on evankelioita, että joku siellä ystävä kuuntelee ja sä et ole uskossa, niin minä luen yhden jakkeen sulle, siihen minä päätän. Jeremian kirja, 33 luvusta, jae 3. Tehän tiedätte, miten esoteerisissä ja kaikissa tuommoisissa vapaamuurareissa se 33 luku on semmoinen salaisuuksien luku. Mä luulen, että se on pöllitty Raamatusta. Voi olla. Koska Raamatussa on erikoinen tämä, mietipä, Jeremia 33:3. Siellä sanotaan näin. Huuda minua avuksesi, Jeesusta Kristusta, niin minä vastaan sinulle. Niin kuin minulle vastasi 10 vuotta sitten. Ja ilmoitan sinulle suuria salattuja asioita, joita sinä et tiedä. Sä pääset koko aarrearkkuja sisälle tähän Jumalan valtakuntaan, kun sinä huudat avuksi Herran Jeesuksen Kristuksen nimeä. Aamen.